man in Kiva open house with a sort of sailor. Ja sitten vielä sailorissa on niin kivat kielet. Siinä on kiva ääni ja sitä on kiva soittaa. Sella vaan tuntuu kivalta soittimelta ja sit mie päätin, että mie soitan sellaan. No, just se, että pystyy soittamaan omia kappaleita ja pystyy ilmaisemaan itteensä ja pystyy olla sellainen luova.